voitaas jatketaan siitä mihin jäätiin siinä ensimmäisessä osassa, eli teillä pitäisi olla tämän näköinen, kun olette avannut sen Mayan skene-tiedoston, mihin jäitte viime kerralla, niin jäätiin, niin tämän näköinen näkymä edessä. Ja aloitetaan siitä, että me laitettiin tämän animaation pituudeksi 600 freimiä silloin viime kerralla, niin muutetaan se 300, ettei kestäisi ihan hirveän kauan, kun lasketaan noita kakhetiedostoja partikkeleista ja nesteistä. Elikkä tähän kohtaan niin laitetaan 300, anteeksi, ja painetaan enteriä, niin saadaan lyhennettyä sitä. Ja aloitetaan sillä tavalla, että luodaan tänne, niin mä oon laittanut tämän attribuuttieditorin ja outlinerin tähän tällainen. Mielestäni se on järkevämpi, että näkee koko ajan sitten. Koko ajan näkee, että mitä tehdään. Mutta lähdetään siitä, että mennään tänne FX-valikkoon, tai kun se on valittuna, niin täällä on Fluids-kohta. Ja luodaan tämmönen 3D-containeri, eli tila sille nesteelle, missä se neste sitten liikkuu. Otetaan tämä asetusboksi tästä näin ja edit ja resetoidaan kaikki nämä asetukset. Ja kaikilla on samat lähtökohdat. Ja otetaan tämä add emitter pois, koska me ei tarvita sitä. Me tehdään niin, että me käytetään näitä hiukkassysteemien omia emitterejä generoimaan sitä savua tuohon tilaan. Eli otetaan apply ja close, niin tähän muodossa tulee tämmönen laatikko, jossa se neste tai höyry tai savu mikä onkaan, niin tulee olemaan. Ja sen jälkeen valitaan nämä hiukkasemitterit, eli emitter 1, kontrollipohjassa 2 ja kontrollipohjassa tämä nesteobjekti. Ja sitten mennään tänne Fluids-valikkoon. Tää Add kautta Edit Contents Emit from Object. Ja sen asetuksiin täältä resetoidaan nääkin, niin ne on kaikilla samat ja otetaan Apply ja Close. Jaha. Se herjaa jotain. Herjaa, että meillä ei ole tätä fluidia valittuna. Koitetaan valita ne toisessa järjestyksessä, jos teille tulee virhe-ilmoitus tänne näin. Niin. Elikkä mä nyt en muista, miten valitaan ensin tää neste, sen jälkeen nämä emitterit. Kokeillaan uudestaan. Emit from object. Nyt kun se on resetoitu, niin ei tarvitse asetuksiin mennä ja klik. Se tekee vieläkin. No, valitaan sitten ensin emitterit ja viimeisenä tämä fluid objekti, emit from object. Itse asiassa mä tein vähän tässä. Meidän pitäisi valita nämä partikkelipilvet eikä näitä emitterejä tämän fluid objektin kanssa. Sori. Tein sen takia uutta videoa, eli valitaan nämä partikkelipilvet kontrollipohjassa ja sitten tämä nesteobjekti. Ja niin kuin äsken samalla tavalla tehdään, eli add kautta edit ja emit from object. Näin. Nyt näiden partikkelien täällä outlinerissa näkyy, niin partikkelioobjektien vasemmalle puolelle nimen kohdalla tulee tämmönen plusmerkki ja sitten kun klikkaa, niin tämä kertoo vaan, että
sitten niiden hiukkasparvien alle, eli hiukkaset niin kuin säteilee tätä nestettä tai höyryä. Näin. Ja se voidaan kokeillakin, eli pistetään tää animaatio alkuun, mulla se nyt on alussa, mutta tästä se menisi sinne ja sitten bleina. Ja niin. Tässä jonkinlaista savua näköjään jossain. Joo, tässä keskellä näkyy pikkuisen. Ja sen jälkeen meidän pitää muuttaa tää neste, siis tää nesteobjekti niin semmoiseksi, että sen koko muuttuu automaattisesti sen mukaan, että missä sitä nestettä on, koska nyt se neste näkyy vaan tää höyrä näkyy tässä keskellä. Eli mennään animaation alkuun ja valitaan tää fluid objekti. Täällä on auto resize kohdassa. Laitetaan tuohon ruksia auto resize. Ja nyt voidaan taas kokeilla, niin se tosiaan niin luo sitä savua joka puolella missä pitääkin. Näin. Sen jälkeen luodaan näillä. Nyt jos mennään täällä aikajanolla vaikka tohon kohtaan tai mihin tahansa kohtaan klikataan, niin huomataan, että täällä ei näy mitään liikettä. Ja se johtuu siitä, että esimerkiksi koskee näitä partikkelipilviä ja palloja, jotka tässä menee, niin meidän pitää lähteä laskemaan sitä tilannetta tästä ensimmäisestä freimistä, still-kuvasta. Niin, nyt kun me laitetaan päälle, se lähtee ensimmäisestä freimistä, kaikki menee hyvin, mutta me ei voida hypätä vaikka tänne loppupäähän ja samalla nähdä, missä kohtaa nämä partikkelit on, koska sen pitää laskea tää koko aikajana, koska aina niin kun tietyn freimin sisältö riippuu edellisestä freimistä ja kaikki lähtee ensimmäisestä freimistä. Eli luodaan ne kakhet noille partikkelipilville. Ja ennen sitä niin valitaan tää nesteobjekti ja klikataan tuossa Disable Evaluation. Se tekee sen, että se ei laske ollenkaan sen nesteen mitään liikettä eikä näytä sitä. Koska jos me se tehtäisiin samalla, kun me luodaan se kakhe näille hiukkaspilville, niin siinä kestäisi kauan. Eli valitaan tää hiukkaspilvi 1 ja kontrollin kanssa 2 ja sitten täältä ylävalikosta N-kakhe, Create New Kakhe, miten se lausutaan, ja N-object, mennään sen asetuksiin. Ja nyt tässä kannattaa, otetaan vaikka tää Reset Settings ensin, niin jotain tämmöistä pitäisi tällä näkyä. Elikkä nyt sitten valitaan sen kakhe-tiedostot on tässä kohtaa, niin ei ole mitään hirveän koukkaita, mutta jos on 200 000 freiminen animaatio, lasketaan sitten satojen partikkelipilvien toimintaa siinä, niin ne voi viedä satojen teratavojen kakhe-tiedosta. Mutta mä nyt laitan, niin kuin teidän kannattaa laittaa, määrittää joku hakemisto semmoisella levyllä, missä on tilaa. Mä valitsen ton D-levyn tosta ja otetaan vaikka toi hakemisto Open, se on valittu. Sitten täältä File Distribution kohdasta on täällä valittuna, että se luo niin kuin jokaiselle freimille oman tiedoston sen partikkelien liikkeestä, niin vaihdetaan sitten tällä lailla, että se tekee yhden ison tiedoston. Ja sitten tässä on time range, niin kuin minkälaisen tai mitkä freimit se niin kuin laskee, niin otetaan time slider, eli koko animaatio. Laitetaan create-nappia, niin sitten se lähtee laskemaan niitä. Näin. Ja se menee tosiaan ton animaation loppuun saakka. Se
kääntyy, pitäisi pysähtyä. Jep. Eli se kakke on tehty, voidaan katsoa täältä tiedostohallinnasta. Niin. Täällä tosiaan näkyy. Hän vie vähän yli 18 kiloa per tiedosto. Eli ei vie paljon tilaa. Mutta mennään tämän animaation alkuun tuosta ja pistetään nyt tämän nesteobjektin evaluaatio päälle, eli tarkastelu päälle. Ja voidaan kokeilla vielä tuosta, niin sitä höyryä syntyy. Sitten aletaan muuttaa tuon nesteemitterien asetuksia ja tuon itse nesteen asetuksia. Eli otetaan täältä Particle 1 alta tämä Fluid Emitter 2. Teillä voi olla joku muu numero tuolla 2, mutta kuitenkin se emitteri, mikä on Particle 1 alla, niin tää valitaan ja sen jälkeen tuo täällä density per voxel per sekunti, niin se on se kuinka density eli tiheeseen se tai kuinka lujaa se sylkee sitä höyryä tai nestettä näistä emittereistä, niin varmaan tähän 30. Sitten vaihdetaan tää Fluid Drop-Offi 1 ja pistetään Turbulence. Vaihdetaan 0 1. Tehdään sama juttu tänne Particle 2 objektin alla olevalle nesteemitterille, eli voxeleita 30 sekunnissa. Drop-Offi 1. Oliko se 1? Joo. Ja Turbulence 1. Näin. Sen jälkeen tehdään sillä lailla, että piilotetaan tää, ei tuhota siis, vaan piilotetaan tää pyörähdyskappale, eli valitaan se ja painetaan Hide. Sama tehdään tälle pyörähdyskappaleen profiilikäyrälle, valitaan se, painetaan H. Näin. Ja nyt tähän jää sitten jäljelle tää Fluid Object, joka käännetään 90 astetta. Sillä tavalla, että valitaan se objekti, painetaan E-kirjainta, saadaan tämmönen työkalu tähän, jolla voidaan käännellä tätä nesteobjektia miten tahansa, mutta käytetään tätä punaista akselia tässä. Painetaan J-kirjain pohjaan, kun käännetään sitä. Se on semmonen snap-toiminto, että se ei mielivapaasti siirrä vaan 15 asteen välein muistaakseni. Eli J-kirjain pohjassa otetaan tää, nyt se on keltainen. Ja tää keltainen kaari ja 90 astetta, niin tällä lailla käännetään. Se, minkä takia se käännettiin, niin selviää myöhemmin kanssa. Koska tää tornado kasvaa leveys, siis mä oon käsittänyt sen niin, että koska se kasvaa leveyssuunnassa niin kuin paljon enemmän merkittävämmin kuin korkeussuunnassa, niin no joo, okei. Sen jälkeen vaihdetaan sen nesteobjektin tää resize-valikosta auto resize. Tää on se marginaali, että miten se, missä, siis marginaali kuinka se sitä kokoa muuttaa. On 3D, neste 3D-objektin koko.
Laitetaan sen 3. Ja sen jälkeen muutetaan muutamaa ton nesteen tai höyryn niin käyttäytymiseen liittyvää muuttujaa tältä Contents Detail valikosta. Density Scale. Laitetaan siihen 1. Tätä mä en yritä edes lausua. Nuance. Laitetaan siihen 0. Se on muistaakseni sen höyryn tai veden niin sanottu noste. Ellei väärin muista. Ja Dissipation otetaan siihen 10. Tämän jälkeen tehdään sillä lailla, että nämä ihan alussa tehdyt hiukkaspilvien nämä emitterit, josta niitä hiukkasia tulee, niin tuhotaan se kakketiedostot, eli nämä voidaan täältäkin tuhota, mutta eli täältä ihan resurssien hallinnasta, mutta järkevämpää on poistaa täältä Maijan kautta, koska silloin Maija sen tuhoamisen lisäksi niin Maija merkittää, että ne on tuhottu ja ala etsii niitä sitten tuolta levyltä. Eli valitaan tää Particle 1, Control-pohjassa Particle 2 objektit ja täältä N2-valikosta Delete 2. Näin nyt ne on tuhottu. Ainakaan tää Maija ei enää käytä niitä. Me voidaan poistaa täältäkin jos halutaan. Maija vissiin ei poista niitä fyysisesti, että se poistaa vain niinku tosta projektista. Ja poistetaan nyt täältäkin ne sitten. Ne on poistettu. Toi tehtiin sen takia, koska me pistetään nämä partikkeliemittärit niin sylkeintä partikkeleja 10 kertaisella nopeudella. Se tehdään sillä, että valitaan tällä ensimmäinen partikkeliemitteri. Täällä on tämmönen kohta kuin Basic Emitter Attributes kohdan alla kun Rate Particles per Second. Niin vaihdetaan tää 100 000 ja tehdään sama täällä. Valitaan tää Particle 2 objekti. Ei valitakaan vaan siis tää Emitter 2 objekti. Tänne tehdään sama eli 1000. 1000 niin muutetaan se. Ja nyt jos animaatio on alussa niin voidaan periaatteessa katsoa kuinka se eroaa siitä edellisestä. Siitä 100 partikkelia sekunnissa. Elikkä joo. Pistetään animaatio päälle. Ja sitä savua nyt se on ainakin paljon tiheämpää. Tässä sitä savua ei ole vielä varjostettu eikä teksturoitu mitenkään. Niin se näyttää semmoiselta aika löyhältä niin sanotusti. Mutta sitten kun tätä niin sanottua resoluutio kasvatetaan ja laitetaan siihen tekstuurit ja valaistukset, se näyttää niin kuin todella hyvältä. Nyt tehdään sitten, muutetaan muutama kohta tuossa tässä nesteobjektin asetuksissa, eli ei nesteobjekti vaan nesteemitterien asetuksissa. Eli mennään tämän Particle 1 objektin alle Fluid Emitteri kohtaan ja täällä on semmonen kuin Use Distance. Eli klikataan se päälle. Noin. Ja Max Distance muutetaan 0,5. Ja sama tehdään sitten tämän Particle 2 pilven alla olevalle toiselle nesteemitterille. Pistetään se ei täältä vaan Use Distance ja Max Distance 0,5. Ja
Tässä kakkososassa tätä videoa ei tehdä enempää. Näistä olisi nyt voinut luoda kyllä uuden kaksitiedoston näistä partikkeliobjekteista, mutta jätetään se seuraavaan kertaan. Ja sitten katsotaan, että kaikki meni niin kuin piti teillä, eli kun animaatio on alussa, niin laitatte sen päälle, niin jotain tämmöistä pitäisi näkyä. Eli siellä näkyy nämä partikkelit, nämä pallot, ja sitten tosiaan savua tulee niistä. Mä koitan tehdä seuraavasta videosta vähän pidemmän ja semmoisen, missä niin kuin päästäisiin toivottavasti jo laittaa valaistukset ja jotain tekstuuria tälle savulle ja vähän resoluutio parantaa, niin tulee paljon varmaan näköinen. Kiitos kaikille, moi!